kone on sitten Windows 7 ohjelma, kun enää päivitetään, tänne tuli tämmöinen pieni homma, että kalusto uusintaa, se tietää, että kun yksi tuommoinen kone poistuu, niin ne monet muut ohjelmat sitten täytyy myös joko kytkeä uudelleen tai poistaa. Ja ongelma on vieläkin vähän sekaisin täällä. Sekaisinhan tämä vielä kaiken kaikkiaan on, kun täällä täytyisi tehdä vähän niin kuin tänä aikakin täytyisi tehdä vähän täällä tämmöistä kaikenlaista. Tämmöinen tilanne menossa, että kun tuo kone Windows 7 tehdään päivitetään, niin siihen piti uusia laitteita ruveta hommaamaan ja järjestelmään jotakin kautta. Kun saisi vielä uuden digikameran paremman ja sekä paperi- että diakuvien digitalisointiohjelman systeemin ynnä muuta. Sitten voisi diakuvia ja paperikuvia ruveta digimuotoon siirtämään ja asioita niin sanotseni eteenpäin. Näitä asioita tässä voidaan viedä vähän eteenpäin. Näitä asioiden digitalisaatiohommia, digitointihommia niin sanovakseni.